Antakaa taiteilijalle, mikä taiteilijalle kuuluu, ja Jumalalle, mikä Jumalalle kuuluu. Mutta kun täällä on Jumalatkin kuolleet ja pelkät taiteilijat, ja jos nekin tapetaan tai pannaan oikeisiin töihin, tai jos taiteeseen käytettyä rahaa verrataan siihen, montako paskavaippaa sillä saisi. Tänne jää pelkkä paskavaippojen hajuinen imuripussin pimeys. Sininen monitorimaito särpimeksi. Äläkää Jotunien jälkeläiset siihen tyytykö. Äläkää kohomeiset louhikäärmeet jääkö hautavajoamien pohjalle makkaamaan. Kuuntelemaan naurua, joka on naurettu vuosikymmenet sitten. Ja naurajakki on maatun heitä. Nouskaa suosta ja syöverin silmästä. Ikiyön ja kiven pimiästä. Vaatikaa tuoretta verta ja puhasta ensilunta. Äläkääkä uskoko ketään muuta kuin veren ja ensilumen todistajaa. Se on taiteilijan työ hehkua uuden aamun pirun kirkkautta tänne puuhastelujen piinaan. Ja ravistaa teitä niin, että päät irtoavat, pöydät kaatuvat, ikkunalasit särkyvät ja kohtalot astuvat voimaan.